Morjesta pöytää ja tervetuloa mukaan tänne Le Cyclo Club de Evermadein Leppävaara Trail Inspectionille. Ja mitä ihmettä se sitten oikein tarkoittaa, niin meillä on työporukassa pyöräilijöitä ja käydään pyöräilemässä. Ja me on sitten tänä kesänä tehty semmoista, että jokainen käy vuoron perään sitten näyttämässä, jengi asuu vähän eri puolilla uutta maata, niin näyttämässä niinku omat polkunsa muille. Ja tänään olisi sitten tämä Leppävaaran vuoro. Mä oon sanonut koko kesä, että lepuskiin tullaan sitten, kun keli on riittävän huono. Nyt mennään marraskuun tokaa päivää, vai mikähän nyt on, ja keli on nyt riittävän huono. Nyt ei ole mitään muuta kuin satanut ja pari astetta plussaa, ja tulee luultavasti olemaan niinku todella kylmä ja märkä ja mutanen reissu. Joo, jääpä aivan väärässä paikassa. Ihan eksynyt. Nyt jo. Peruttu. Hissitolppaakin laitoin semmoisen tunnin kuntoon, niin toimii silleen... Ekalleenkin toimii hyvin, mutta nyt tää on tälleen... Tää on jotenkin tää vipu. Kato. Nyt on niinku yläasennossa, sitten vipu jää tonne. Sitten tolppu menee puoliväliin. Ho! Nätti. Ai että. Kerro Kounalle. Niin. Me oltiin vähän neppailemassa tossa. Okei. Lasten leikkipaikalla. Me voitaks vaan jutella pyöräilystä. Niin eikö se voi setkin. Mennään tuossa tossa on Robert sitä uimahallia. Mennään tuota siihen munkkikuvat Instagramiin ja himaan. Ok, me lähdetään tonne päin. Siis, kun, siis kun kattoo tota, tämmöset hiton lavoista kasattu. Mut haluais sä läntää toho? Niinpä. Siis mieletön. Tässä on teoriassa hyvä näköala. Tonne. Mä tuun kävellä. Painaa, Jaakko! Tässä tulee niinku mitään hajomista. Siis vauhdilla. Vauhdilla, niin. Joonas. Anna mennä! Koivukylän karju. Jaa. No, yksi virhepiste. Jatkuu siitä. Ne liian analysoinniksi. Nyt se menee. Kato sieltä se tulee. Noin! Eita, sen kuulee kun lähtee vaan rengas sutimaan. Sitten ois mennyt tosta noin. Ja seuraava tippu. Koitetaan tosta. Tässä on aina eturenkaan edessä joku kivi. Noniin, nyt vauhtii. Ai, siihen jäi. Pyrkkeellä. Joskus pitää ketjinkin mennä. Niin, kai se kuuluu. Vääntyksen niin. Ihan se. Niin se tähti se tappi. Siitä, joo, se keskitappi on tuolla jossain. Se on. Tost sä pätkäset. Siitä? Eiks niin? Sitten tosti aina on leveämmät hakaset, niin ne saa tarttumaan tohon. Eiks? Yks hetkinen se missing linkki on niinku... Se vaatii sen keskitapin siihen. Vai niinku sulla on se vielä? Niin, tässä on semmonen missing linkki. Jitto näet kaikki nykyajan juttuja. Hetkinen. No. Ei sulla, toi on väärin nyt, toi. Katoppa. Se ketju menee siis tän yli. Aa joo, se jos siellä hampaille. Mut siis se on siis, väärät puolet sitä. Väärältä puolelta. Voi vittu jokiva toi. Joo. Se meni se ketju Joonas. Se väärät paikat. Onneksi Joonas on semmoset hermostuvaa se on. Juu, se meni vähän väärästä paikasta. Mä yleensä aina katon. Mitä mä teen ehkä sitten. Me koitetaan saada sovaa suuttumaan. Se olisi kiva nähdä. No, kun, nyt kun mä oon varautunut jopa kaikkeen, mitä voi tapahtua, niin se ei ole niin paha. Mutta se vittu, kun sä oot varautunut. Siihen ei voi varautua. Tiedätkö, mitä mä sanon? No. Sä vaan ajat sillä. Ajan vaan tälleen. Niin.
Siis mä tein ihan, mä ajoin ton poronpolun tolle. Vuosi sitten. Mä olisin, että kuullut, että ihminen nitinää tuot vaihteesta. Jaa, jaa. Ja sit pitäis vaan näit työntää toisiaan kohti. Se onkin helposti sanottu taas. Niin. Miten vitusta voi olla näin kovaa? Niin mä, siis se ei toi normaa. Tai siis on se... Niin. Joku tosta... Se ehti sen verran tarttua. No se, tota, joo, odotapas. Se, joo, just näin. Tässä vaiheessa. No se ammattimainen pyörähuoltaja messissä. En mä turhaan ollut yhden tai kaksi kesää siellä. Like a dream. Helppo. Aika hyvät, tossa oli toi. Joo, mut siis hyvät työkalut messissä, pakko sanoa. No niin, sitten tota liha lämpimäksi. No niin, nyt onkin mukavasti hyytynyt tässä. Niin. Siis tossa korjaushommasta tuli vähän niinku hyvä olo. Vähän niinku tänään on tehty jotain hyödyllistä. Loppupäivä voisi tätä jäätellä ja maata sohvalla. Tässä on tota yläpelti haaste. Tää ei näytä niin pahaa, mutta siellä on muutama semmonen kohta, että katsotaan pääsee. Meneekö? Täällä kerrotaan. Saa vaan polkimen kiinni. Oho. Pakko ottaa uusi. Mä syytä polkimen, niin on kunnon kiinni. Siinä niin on uudas kalusto vika. Vähän myös olosuhteita. Niin. Paska pyörä, paska keli. Kyllä. No niin. Uudestaan. Nyt on pieni vastatuuli. Niin, on kuule, joo. Kato, kato! Ui, ui! Oh. Siellä! Nää. Siis se on ehkä se, se toi on jotenkin se, mihin se aina jää. Joo, tässä toinen yritys. Ei oo paine. Ehkä tosta vai? No, no vähän ei tota lasketa. No, ei totakaan. Tota, väärät renkat. Väärät renkat. Ja polkimet. Ketjun vika. Ketju, niin on tota. Se on se missing... Missä on se ajattu sitä uutta missing linkin? Se missing linkin paino. Se painee vastaan. No niin, täällä on sitten... Samulinkin videota tuttu. Linnaista hyppylinjat. Mä en tiedä, mikähän täällä olisi semmonen hyvä, mitä vois vähän jauhaa. Pikkunyppylä, se oli ihan kiva. Niin, siis nää on aika äkäsiä. Mutta toi nyt yllättäen, niin toi näytti paljon isommat siis Samuli Jonen videossa. Toi niin. Iso tuoli, jos toi niin. On se mitä nyt se rakenteli siinä. Joo, varmaan siis tota se kävi läpsyttelemaan. Onnetonta. Niin. Joo. Hyvällä sä kyllä kumpikin rengas käynyt. Niin. Noni. Ai. Ai että. Molemmat renkaat ilos. Ihan niinku nähtävästi. Ei tarvi edes hidastuksella katsoa. Pitäisikö yhden kerran vielä kuitenkin ottaa? Kai se nyt yksi. Yhden kerran vielä. Toi oli aika haastava.
No oli ihan sitten hauska. Oli se ihan jes. No, se hauska. siis tuntuu paljon siistimmät kuin mitä se varmaan näyttää. Vasen. Se on ihan. Se on kampi irti joo. Hei, se on. Se on aika paljon. Joo, ei se on ihan vähän enää. Oho, se on ihan päädystä näki. Siis se on jo on pieni ihme, että sä oot elossa. Niin. Onko se poikki? Se on pultti. Se on poikki, joo. Pultti poikki. Eikä. Se on napsahtanut. Se oli se oli tää, kun napsahti joo, siinä, joo. Se oli se napsahus. Työnnetty. Kyllä se varmaan siis talutukset pysyy. Kuule. Cool. No. Nonni. Joo, trekki nyt vähän antautuu, mutta siis se on vaan niinku hyvä merkki. Se on tarkoittaa käytetty. Joo, siis se on niinku se on. Joo, se oli semmonen reissu. Aika lailla niinku meikäläisen vakiopolut käytiin ajaa.